Tervetuloa pelitä Sapko-ottelun jälkeiseen leistitilaisuuteen. Sapko nappasi tänään paremmalla viimeistelyllä 1-3 voiton. Pekka Tirkkonen, lyhyt analyysi ottelusta. Joo, erittäin iloisia ja tyytyväisiä ollaan 3 pisteestä. Että tiettiin pelit, että on aloittanut kauden vahvasti, pelannut hyvin ja vahva kova joukkue. Ja vaikea paikka oli tulla, pitkä reissu keskiviikkona Turusta meillä alla. Mutta hienosti joukkue oli latautunut ja puolustettiin hyvin omaa maalia, muutama tärkeitä, että meidän muutamat kaverit sai Nuutisen Mikko 2-0 maali, ihan ensimmäisen maali. Maalihanat auki toivottavasti, Hyvärisen Toni sai maali siihen kanssa, ollut paikkoja paljon, mutta onnistumisia ei ole tullut, niin niistä pitää olla iloisia. Ja totta kai sitten kun saatiin vielä voitto väännettyyn tästä näin, että niin hieno asia meille, että vaka vähän loukkaantumisia oli, tuossa oli 2 pelaajaa loukkaantui Turussa ja Uutti meillä pelasi. 94 syntynyt oma juniori Toni Henttonen pelasi Lajessa ja pelasi oikein ennakkoluulottomasti ja varmasti ei jäänyt hänelle tälle kaudelle viimeisessä peliksi meidän mitä pelaa. Iloinen on myös siitä, että tuli rohkeasti mukaan tuohon peliin, oli pelasi siellä niin kuin aikamiehet. Mutta hyvä viikko meille, 2 voittoa 2 vaikeasta vierasta pelistä ja tässä on nyt hyvä lähteä tuohon tiukkaan rupeamaan, kun pelataan 3 peliä seuraavat 3-4 viikkoa. Peliittojen alkukauden maalinteko-ongelmat jatkuivat myös tänään. Janne Sinkkonen, lyhyt analyysi ottelusta. Niin, kyllähän vähän tuntuu, että Onnikin potkii päähän nyt. Että on tyhjää maalia tolppien jälkeen, ne pomppii vaan yksinkertaisesti miehistä ohi. Erittäin harmittavaa, että tuo ryhmä ei. Meillä tippui 3 hyökkääjää tuossa tokaerän aikana. Ja kaikki on todennäköisesti, no toivon mukaan Keinänen ei ole pitkään sivussa, mutta todennäköisesti on Vilkman ja Iiro Soponen pitkään sivussa, että kyllä tämä niinku potkii nyt sitten ihan kunnolla, kun on potkijakseen. Mutta maalin teko, että 3. erä niin yhtä päätä ja 2 tolppaa ja tokas eräs meillä on läpiajo ja siinä ei vaan kiekkoa sisälle. Niin. Koettelee, mutta ei se auta kuin jatkaa töitä. Huomenna katsotaan, että saadaan 3 kenttää kasa. Sapkolla on nyt 11 ottelun jälkeen 12 sarjapistettä. Pekka Tirkkonen, miten pakitoisit joukkueen alkukauden? No, viimeinen viikko on ollut pisteiden valossa hyvä tässä näitä. Tietysti aika meillä sanotaan 2-3 viikkoa tästä taaksepäin, niin kuin ihan samat sanat, mitä Jasi sanoi nyt, että meillä oli tiukkoja pelejä, oli paikkoja, oli tolppia, oli läpiajoja, oli vaikka mitä, ei pomppinut meille kiekko sille. Siinä vaiheessa silloin tuli aina karvaita maalin 2 tappioita ja nyt on tällä viikolla ainakin saatiin maalihanoja auki ja rupesi vähän kiekko meille pomppimaan, kun jaksettiin tehdä hommia ja antoi meille varmaan itseluottamusta, mistä on hyvä parempi ponnistaa sitten taas tuohon sarjaa eteenpäin. Pelit on kärsinyt jo alkukaudesta lähtien pahoista loukkaantumisista ja tänään siis tosiaan loukkaantui vielä 3 pelaajaa lisää. Miten mahdolliset menetykset pystytään paikkaamaan? No, Kuusankoskella meillä on tänään Kouvolan kiekko 6-5 mukaan pelaamassa 2 pakkia ja 2 hyökkääjää. Että nyt tässä mietitään, että lähdetään me 8 pakilla huomenna. Tai katsotaan nyt, siellä on 2 kaveria vielä epäselvää, että pystyykö ne pelaamaan tuosta. Sompi lähti vielä 3. eräs pois, että mentiin vielä niin kuin vajalla 3 kentällä se loppu. Että en tiedä, mistä sitten, mutta totuus on, että me tarvitaan nyt maalintekovoimaa ja se, että toivon mukaan niin siihen löytyy rahoitus, niin saadaan joku jeesaamaan, että ei tämä voi näin jatkua, että me luodaan joka ilta helvetillinen määrä maalipaikkoja ja mistä ei sisälle ja sitten ollaan naama näkkärillä sen jälkeen. Että no, jätkät tekee paljon töitä ja ne ansaitsee sen palkinnon, että siihen vähän helpotusta, niin se alkaa muillakin, mutta on se paskainen fiilis tässä nyt on.